Tervetuloa uuden videon pariin. Kunnon joukon taistelu pudotuspelipaikoista jatkuu kiivaana, välillä jopa vähän turhankin kiivaana, kun vastustaja sai hermoilullaan aikaan melkoisen torikokouksen. No, onneksi enimmäkseen päästiin keskittymään pelaamiseen ja tällä videolla onkin jälleen luvassa 2 uutta peliä. Tilanne on se, että jokainen peli täytyisi voittaa, jotta pudotuspeleihin olisi mahdollista päästä mukaan. Pysytäänkö me pudotuspelijunan kyydissä? Se selviää videolta. Jaksa! On! Silent! Yes! Pois! Yes, hyvä. Lyhyt! Rauha! Panoja! On! Aloitettiin peli hyvin ja päästiin nopeasti 2-0 johtoon. Näytti, ettei meillä ole mitään hätää, kunnes huono avaus minulta johti nopeaan vastahyökkäykseen ja kaveri olikin mukana pelissä. Tässä vaiheessa kaveri alkoi rikkomaan lähes jokaisessa tilanteessa, kun huomasivat, että ne kaikki jää viheltämättä. Pidä! Jään vaan! Manu! Hei, siis joku ottaa se kutosen! Kiinni! Brasilia, hyvä paine. Varaes! Toivo! Selkeät pilkut ja punaiset kortit jäi antamatta, eikä aikaakaan kun. No, tästäkin onneksi selvittiin ja lopulta edettiin melko selkeään voittoon ilman suurempia haavereita. Ei tarvita muuria sieltä asti. Pienen paine, ei voi pelaa viereen! Hyvä Onni, hyvä.
selän takaa. Brasilia. Okei, hei. Vaikeun! Mon! Mennään! Ei voi rauhoittaa. Meidän hyökkäjä laittoi pallon tyylikkäästi yläkulmaan sellaisella voimalla, että pallon kimmotessa takaraidosta takaisin peliin ei tuomari ehtinyt huomata meidän maalia. Maalin menettämisen lisäksi kaveri pääsi vielä vaaralliseen vastahyökkäykseen, josta ei onneksi sen kummempaa seurannut. Hyvä, Tuumako! Elä hyppää, pysy vaan! Hyvä. Pidettiin pää kylmänä hylätystä maalista huolimatta, viimein toisen puolen loppupuolella maltti palkittiin. Hyvä. Pois! Mitä vaan? Nyt menee! Taas kädet voittamaan! Takaapulainen! Rauha! Päästä! Pidä palloa! Jäänyt vaan. Varo. Pelkä. Hienoa. No! Hei! Kaikille! On! Hyvä. Ei hätää! Sieltä saa vetää. Kaksi erittäin tärkeää voittoa, joiden ansiosta paranneltiin omia asemiamme sarjataulukossa. Sarja on jäljellä vielä 3 peliä, joten mikään ei ole tässä vaiheessa varmaa. Näiden voittojen ansiosta mahdollisuudet pudotuspeleihin pysyy kuitenkin edelleen omissa käsissä. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavassa.